kuulan työntäjän kuntopiiri, jossa keskikropan kiusausta ja jalkojen kiusausta. Ekaksi istumaan nousu ja työntö ylös. Hyvä, hei, alalta asti vaan. Istumaan nousu suoralla työnnöllä. Hyvä. Sen jälkeen kiusataa jalkoja. Sammakko kyykky ja haaraperushyppely peräkkäin tehtynä. Leveä kyykky, haaraperus. Hyvä. Eli nyt sitten keskikropan kiusasta jatketaan. Tulee työnnöt tai kierto ja työntö. Vuoron perään tehdään molemmilta puolilta. Pallo kiinni, kierto ja työnnetään. Vinot vatsalihakset. Hyvä. Sen jälkeen jalkaliike pareittain, yhden jalan kyykky. Pari pitää koivesta kiinni. Ja toinen joutuu tasapainoilemaan ja voimailemaan. Tehdään 6 per koipi. Ja vaihdetaan jalkaa. Samalla rahalla tasapainoa ja voimaa. Hyvä. Palataan kuntopallon pariin. Eli istuvilta ja nyt tulee heitot pään päälle. Palautukset pään päältä. Ja aluksi pidetään kantapäät maassa. Ja vaikeampi versio, pidetään kantapäät ilmassa. Ja kerran vielä. Hyvä. Sieltä löytyy sopiva kivi. Ok, seuraavaksi kiusataan jalkoja taas. Kahden jalan ponnistus ilmaa, yhdellä jalalla hallittu alastulo. Kahdella ponnistus ja yhdellä jalalla hallittu alastulo. Tehdään 5 per koipi, yhteensä 10. Hyvä. Ja sitten taas kuntopallot istumaan. Sama liike kuin äsken, mikä tehtiin, mutta nyt valmentaja tai pari kiertää tässä mukana. Eli palautukset tulevat vähän eri puolelle. Mielellään ehkä ei kuitenkaan tuon nollalinjan yli. Hyvä. Seuraava jalkaliike. Yhden jalan kyykkyhypyt. Hakee sellaisella kulmilla, missä liike pysyy hallinnassa. 5 kappaletta per koipi. Samalla joutuu taas tasapainoilemaan ja räjähtävää voimaa jalkoihin. Hyvä. Sitten istumaan kylittäin tänne suuntaan. Aluksi taas pidetään kantapäät maassa kiertoheitossa ja hetken päästä kantapäät ilmassa, jolloin vaikeus kasvaa. Ja tehdään nämäkin liikkeet molemmille puolille. Ja sama kantapäät ilmassa sitten. Pidetään liike kuitenkin mahdollisimman laajana. Hyvä, ja toinen puoli. Aluksi taas kantapäät maassa. Ja sitten kantapäät ilmassa. Hyvä. Ja viimeisenä liikkeenä askelkyykky sivulle mahdollisimman terävällä ponnistuksella. 5 per koipi ja vuorojaloin.
Hyvä.